tästä hetken hiljaisuus meidän yhteiselon päättymiseen. Mä en tiedä, kuvaaks mä enää sun lukaalissas kuule. No, laita pois se jo, kiitos. Halipa tsuippa! Siis, mulla on tänään nudemeikki ja nudemeikkipohja sen takia, koska mä ajattelin, että mä kokeilen nytten magneettisia ripsiä, jotka mä tilasin eBaystä. Koska ne alkuperäiset patentoidut maksaa $70 ja ne näyttää tältä. Joten mä otin ne tilasin ne eBaystä ja ne maksoi $2 around. About. Luojan kiitos, mä en ostanut niitä mistään kunnollisesta nettisivustosta, koska mitä mä nyt on lukenut, niin nämä on ihan täysin samanlaatuiset kuin ne oikeatkin. Ja nyt kun mä oon kattonut niinku erinäisiä tutoriaaleja, niin ihmisillä on ollut ihan kauheat ongelmat laittaa nää niinku kiinni naamaansa. Joten tämä on siis testivideo, jossa näette minun asentavan nämä ripset mun ögaan. Ja sen lisäksi mä käytän niitä koko päivän. Ja kuvaan illalla, että mikä meininki ja kuinka monta kertaa ne tipahti mun asiakkaiden sormille. Ai vittu, kutittaa! Koska ne on tämmöiset ihme nysäripset, näissä ei ole minkäännäköistä volyymiä eikä pituutta, niin mä joudun laittaa mun ripsin rutkasti maskaraa. Mä en yleensä tykkää laittaa työpäivälle sellaista maskaraa, joka ei ole vedenpitävää, mutta nyt koska me tarvitaan volyymia, niin Monsieur Big tulee suureen tarpeeseen. Le mascara. No kaikki tutoriaalit, mitä mä oon kattonut noiden ripsien asentamisessa, nää näyttää jotenkin tosi väkivaltaisilta. Toivottavasti tää maskara ei levii kauheasti päivän aikana, muuten mä näytän ihan priituulta loppupäivästä. Se on jännää, miten mä oon maksanut ton suuren nimen niin vitun nopeasti. Mä oon varmaan ainoa meidän ystävistä, joka ei oikeesti käytä mitään muuta. Tää lipsaattaa. Nyt se maksaa. Ehkä se johtuu siitä, että mulla on niin huono nimimuisti, että mä voin vaan resetoida sen. Nonni, mä oon onnistunut tuhraa jo valmiiksi mun alaluo. Nyt mulla on tuolla tommosia mustia pisteitä. Nyt sitten mitä mä oon niinku nähnyt ja lukenut. Tää homma toimii silleen, että tosta otetaan ensin toi niin sanottu yläpuolinen magneetti. Laitetaan se ensin niinku yläpuolelle ja sitten tullaan alapuolelta vastaan. Sitten ton toisen magneetin kanssa. No, glitteri kaikkiaan. No, se nyt on tavallista. No niin, jos mä rikon tän Jeffrey Manny Collab highlighterin tämän tutoriaalin takia, niin te löydätte mut tuolta Espoonlahden pohjalta sitten. Eli ensin asetetaan yläpuolelle noin. Mä en ymmärrä, mikä niinku logiikka tässä on, kun toi ripsinauha on täysin suora. Ei se voi näyttää hyvältä. Se oli niissä kaikissa muissakin ripsissä, se on täysin suora. Ei pelkästään näissä feikeissä. Sleihani! Toi näyttää ihan järkyttävät, kun toi ripsinauha on noin suora. Plus, että ne tarttuu sit pinsetteihin kiinni. How you liking my lashes? Mitä? Nää on oikeesti pakko ottaa irti nyt. Ei. Toi toinen meinaa irrot. Ei, ei. Toi meinaa irrota toi magneetti nyt, kun mä jotenkin otin sen ripsiliimaa. Ripsiliimaa! On tässäkin logiikkaa, että mä korjaan mun magneettiripsiin ripsiliimaa. Voitko pysyä kiinni? Oh my god, yes! Nyt mulla on vaan yksi mahdollisuus oikeesti, että mä saan nää säälittävät karvat kiinni mun ripsiini. Hankalin tässä on se, että noi pinsetit on magneettiset. Ne tarttuu kiinni koko ajan. Ihan juureen. Niinku, ihan juureen, noi. Mutta ihan sama, miten se menee, niin se pysyy noin. Tää on niinku niin säälittävän näköistä. Mä en kestä oikeesti, kun toi lerpahtaa toi, kun nää on suorat nää ripsinauhat. Mut olisi niin paljon mieli korjaa toi niinku ripsiliimalla. Kun toi niinku harottaa tuolta tolleen. Toi nauha tolleen. Ja sitten tää toinen tulee täältä tälleen niinku.
Näekö te tolleen niinku yli? Ai järkyttävän näköinen. No se on siinä nyt. Mä tein tätä nyt vähän kauempaa eroita, mutta rotta on ihan järkyttävän näköistä. Oikeesti onneksi mä oon menossa vaan töihin. Mitä jos joku Anna Vinto tulisi asiakkaan? Mitä jos Ronnie Buck näkyy lähikaupassa taas ja se katsoo, että onpa rumat ripset. Mitä jos se tulee sulla asiakkaaksi? Niin. Ja se ainoa toivo, että mä haluan pitemmän kynnen kuin Henry. Diidi. Ei! Ongelma tässä on se, että kun sä laitat ton, niin kuin ton yläpuolen, sit kun sä oot laittamassa tota alapuolta, niin se, noin magneetit on vähän liian voimakkaat, niin se niin kuin hyppää siihen niin kuin ripsen siihen kärkeen. Kun sä koetat saada sitä sinne juureen, niin se vaan hyppää siihen kärkeen. Mun meni highlighteri mun ripsi. Noni. Jaas! Se on siellä! Onks nää hienot? Mä en näe nyt nähnyt. No ei niin. Mut onks mulla nyt tuhet, luonnolliset ripset? Ei ne nyt niin pahan näkyy. No ei ne kyllä näy. Ei ne näy oikein, vaikka sä katsot alaspäin. Laita mä niihin vähän maskaraa. En kyllä uskalta. Mä laitan vähän maskaraa sinne. Noi, nyt ne näyttää 5 kertaa rumemmilta. Ne on tommoset irralliset. Jos ripsil on tupee, niin tää on niinku tupee. Nyt mä sörräkäsin tota tonne. Nyt mulla on maskaraa poskessa ja ripsitupeet. Tää tuntuu jotenkin tosi oudolta. Ja mulla on ollut kaikenlaisia ripsiä tässä nyt niinku vuoden aikana, mut nää nyt tuntuu niinku jotenkin... Ihan kun ne vähän kiristäis silleen oudosti. Mulla on nyt sit tämmönen vähän niinku nudemeikki. Mä lähden tästä duuniin. Päivitän tässä päivän aikana, että miltä ne näyttää ja tuntuu ja pysyykö ne ylipäätään kiinni. Toivottavasti ne ei tipu tuolla syystuulessa. Se olisi valitettavaa. Miettikää, kun ne maksaisi oikeasti 70 €. Ei kun 70 $. Siinä olisi mitään järkeä. Mä olisin niin pettynyt, jos mä saisin jotain tällaista. Ne maksaisi 70 $. Ja ne tuntuu tosi häiritseviltä. Ne tuntuu niin kuin enemmän kuin normaalit tekoripset, jotka on liimattu kiinni. Oh well. Nähdään. Hyvä, että muistin kuvata teille tämän lopun, koska mä en oo mikään tati. Mä en oo tottunut tällaiseen, että kuvaillaan näin myöhään illalla, että miten on asiat pysynyt naamassa. Täältä minun meikkini näyttää työpäivän jälkeen. Ripset on edelleen tallella. Mua alkoi jossain vaiheessa päivää alkoi niinku ärsyttää ihan järjettömän paljon tämän puolen toi alaripsi. Jotenkin niinku tuntui tuolta niinku alta. Sillä hämmentävästi. Käsi väsyy. Pakko ostaa kevyempi kamera. Mutta siis tuotteena... not today, not today. Siis, näitä oli niinku hauska kokeilla. I give you that. Siis oli niinku kivaa ja tälleen. Mut ne lähtee tosi kivuttomasti irti. Oli mukava koittaa. Jos on kiinnostunut meikistä, niin ehdottomasti suosittelen niinku tilaamaan jotkut tommoset roskaripset ja kokeilemaan. Mutta ei oo kyllä mitenkään käytännölliset. Itse henkilökohtaisesti en pidä. Ei oo niinku meikäläisen standardien mukaiset. Mä tykkään mun näin pitkistä, näin leveistä kiinalaisista ripsistä. Ei for real though. Mun pitäis niinku tilata jostain kunnon valmistajalta ripsiin, niinku minkkiripsiin. Haluaisin ihan hirveästi erilaisia. Ehkä mä rupeisin niinku keräilemään niinku oikeesti järkeviä merkkiripsejä. Hyvää yötä. Meitsi menee nyt nukkumaan. Kertokaa mulle hei kommentilla, että mitä tykkäsitte videosta. Ja daddy kiittää tästä videosta. Nähdään seuraava video.